Hervantajärven uimaranta sijaitsee noin 11 kilometrin päässä Tampereen keskustasta Etelä-Hervannan alueella. Pienen kävelymatkan päästä löytyy pysäköintialue ja alueella on suurehkot pukuhuoneet miehille ja naisille. Pukuhuoneesta löydät myös vessat, jotka tosin ovat välillä siinä kunnossa, että itse hyppäisin mieluummin pusikkoon pissille. Rannan varustukseen kuuluu myös pieni laituri. Hiekkaranta on kooltaan pienehkö, mutta hiekka on melko pehmeää ja siistiä, samoin kuin veden pohja. Vesi syvenee rauhallisesti hyvään tahtiin. Kokonaisuudessaan rannalta löytyy kaikki oleellinen ja Hervantajärvelle aukeava maisema on kaunista katsottavaa.